Moi kaikki! Eli tänään me näytetään, miten sä voit tehdä tällaiset supersöpöt pöllykorvikset. Ja tähän sä tarvit hamahelmiedustan, hamahelmiä, sitten tällaiset rautalankajutut, sitten korviskoukut. Ja eiköhän aloiteta. Ekaksi me laitetaan tähän nyt nämä jalat, eli tällaiset keltaiset. Ja niitä tulee siis yhteensä 4. Seuraavaksi me aloitetaan nyt tätä keskivartaloa, eli sen mahaa. Ja siihen tulee noita turkooseja. Elikkä sitten sä laitat noin valkoiset, että tuohon mahaan tulee vähän niinku valopilkkuja. Ja sitten sä vaan laitat noita turkooseja koko ajan lisää ja lisää ja lisää. Ja sitten sä laitat sen ulko-osan. Ja noin valkoiset on siis silmät. Ja nyt toi on meillä valmis. Eli nyt sä otat tänne NS-rautalangan ja leikkaat sit, tai meillä on ainakin nämä nupit. Ja me leikattiin ne pois ja sama tuosta toisesta. Ja nyt sä tarvit jotain maalipensseliä, kynää tai jotain muuta. Sitten sun pitää kierrittää se siihen ympärille ja sit niistä tulee tuollaisia rinkuloita. Sitten kun sulla on niitä 4 kappaletta, niin yhdistät ne tolleen. Että ne pysyy kiinni toisistaan. Ja sitten lisää se koukku siihen. Ja kannattaa lisätä se varoen ja sit muistakaa laittaa se aina tiukaksi. Sitten laita leivinpaperi, kun sä alat silittää. Ettei se muovi pala siihen silitysrautaan kiinni. Tai ei silitysrautaan, mutta siihen pohjaan. Pohjaan kumminkin. Joo. Tsaa! Ja nyt tää meidän pöllö on melkein valmis. Pieni lisäys vielä. Noin. Ja nyt se oli se koukku siinä kiinni. Ja valmis! Yes! Woohoo! Joo, mut siis toivottavasti te tykkäsitte meidän ekasta videossa ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!